Terpitikos päivää kaikille. Hei, ilman 100 tilaa mä alas teille kaikille ja sit on 100! Hei, kiitos kaikille! 100 tilaa määrä nousu! Kiitos kaikille siitä! Nyt vedetään tämmönen haaste! Mitä tehdään tällä yksi sellainen haaste, että tämä pitäisi syödä ja 15 minuuttia ei saa ottaa maitoa, sen jälkeen ottaa maitoa ottaa. Niin tehdään tämmöinen haaste, mä oon nähnyt kaikki nuo haasteet nähnyt, niin minä panon taas tällä sekuikkeella tätä käytiin meitä ja otan tämä haaste vastaan tästä nyt ja haaste vastaan, jolloin mitä mun haaste toimii, ei 15 minuuttia ei saisi. Eli noin 5 minuuttia ei sais. Noin 5 minuuttia en saa ottaa maitoa ja pitää syödä tää. Se lähtee, mun on ajatin täällä, se piippaa, niin mä oon maitoa täällä ottamassa. Hedon keskeytä mun pää, mä oon pikkaaikaa teiltä Siljahan tehnyt. Katsotaan miten käy! N, Y, T, nyt! Ja ei tuota maito ollenkaan. Ei mitään ilmoita ottaa. Pitää vaan ajatella jotain. Mä oon vituu kuumeet tälläkin. Mit mä vittu teen näin? Mä lupaan viimeinen paikka tehdä pidempiä paikka. Mä oon... Mä jaksa. Ja toi maito ottaa oikein, ei ihanaa. Kissa ihmettelee mitä näitä tapahtuu tänä. Ei jumalauta! Kestä Samu! Ei anteeksi, se ei kestä tarpeeksi, kun kestää, jäpi kun kestää! Kaikki vi. Minuuttia aikaa. Ei vittu, pystyykö? Koko sinne ei pitty jumaa. Mä otan haatetta vielä sinne, että ei juo ollenkaan maitoa ja mitään juomista juo. Ei saada. Ei vittu. Ei jaatana.
Tää on kärsimys tää! Yhtä minuuttia, mitä kai kunnossa. Ei vittu! Niin, mä voin selittää, mitä tää pitää tehdä, niin mä en juo mitään juua. Eli 10 minuuttia aikaa, että mitään juua. Sipolta vittu suu polttaa suuta perkeästi. Kyllä paha haasi itse, mä haasin tässä. Jos sä tarvitaan määrän viikalla, mä saan... Sata tilaa määrä tuli nousu, sata tilaa määrä nousi, niin... Siinä siemen, näette tulee sireen lisää sireen, että siemen saa tulla. Ei saa mene. Tule semppiinsä mulle. Pidehäpä. Mä pystyn tähän. Ja meidän uusi haaste, toinen haaste meni tulossa. Joo, niin tuli tää jatkoa, mitä haa tehdä. Yhdellä minuuttia on jo maitoa. Minuutin on vielä 1 minuutti tässä vielä toi valalle. Ei vittu. Ei tää maita juua. Vieläkään ei saatana. Kahden minuuttia on kestänyt vaan maitoa juomista. Sinin syöminen. Tee vittu palaa ennätystä. Joo. Okei, osuus on siinä, mitä tää tulinen on, niin tulee siemet tuolla joukossa. Ihan vielä punaista hiiriä, niin hohäkkäin, että mä lupain tän ja mä teen tän. Lisää vaan. Oikea mitä se on. Kahden ehkä minuuttia aikaa vielä. Ei vettä, ei juo mitään maitoakaan. Tee perässä. Vielä polttaa suuta! Vielä polttaa vittu suuta polttaa vieläkin! Mutta... Umanota! Sui onnistettu! Sömppii siinä vaan! Teille! Tee perässä! Oita! Tää on kukavata! Että juo mitään! Heti mä oon jos irit, niin mä oon vittu jo heti jos. Jep, se on onnistuttu. Hyvä.
Mitä toinen haaste tekis? No, joo, interrobanaras. Mä lähden tänne tien puhumaan englantia teille, kohta englantia ja puhutaan suomea. Ollenkaan suomen teille, vaan puhutaan englantia. Kokonaan englantia puhutaan teille kaikille. No niin, no mitä tää on mennyt, jo 5 minuuttia on mennyt, niin laitan umpeen nyt se. Kielisellä emme aika toi ootella. Turhaan, no niin siinä. Pidekki, mä käyn ehkä yhä asia vielä. Tai otetaan maitoa samalla. Nyt tulee turista, mitä voi olla. Takki loppuu vittu, sä oot tehty tytäkin. Tää on turista. Ei tuu missään, mä en toivon vittu opetakaan. Ei saa mene. Joo, tätä missään. Voi nyt tuntuu. Joo. Mitä tuntuu? Kylkänä vilopäikkä, kykkää ja perkylöpä ja seuraa meitä Instagramissa, Facebookissa. Nimeltään Järpi Palas ja Innamita Järpi 6 ja TikTokista nimeltään jossain nimeltään, en tiedä, Järpi 6 nimeltään, sielläkin laitetaan nimeltään. Mut joo, toi tässä, jemppii kaikille, toi tässä, heippa ja näkemiin, huh.